Toimiiko tämä nyt? Päivää, huomenta. Näyttös. Joo. Olemme paikalla. Eli päätin tänään. No, että nyt avotaan pääsiäismuni. Meillä on tässä, tässä lautamme hetkeksi. Tässä muutama ja heti minun OBS hyppäsi. Noin. Tässä nyt muutama muna, dinosaureja, tavallinen, hei kaikuja, salop! Se oli mua jännittä ihan saathanasti. Kindereitä, muumeja, sanotaan jos äänet on muuten huonosti, smörfi. Tää kamera ei tarkenna vaikka olisi henkikulta miten. Dinoja aika monta kun oli tuota kympillä. Niin näit. Kympillä tuota... Ei, kun vielä erolla 10 piti sanomani. Nää on nyt kylmiä, koska mä oon niitä ihmisiä, jotka säilöi suklaansa jääkaapissa, että... Forgive me. Hello! Joo, täällä näitä aukostaa. Vielä ei ole aloitettu, kun mä esittelen. Meillä on Hello Kittyä. Random Animal. Ja nää on vielä niitä pieniä. Olikos nyt kaikki jo näistä pienistä? Meillä on pandaa. Pipsapossu. Siinä taitaa olla kaikki pienet. Eli eiköhän tässä on nämä pienet munat esitelty. Sitten meillä on yksi iso parpi. Yksi iso pipsapossu. Random dinosaari. Ja sit mä eilen hain kalliin Barbie. Tää ei oo ees munan muotoinen, tiettäkö? Se oli 4 euroa jotakin. Tällainen. Tää aukastaa viimeisenä ja sit petyytä yhdestä. Ei haavata, makas sieltä tulis. Mutta ensin avotan muutama halpa dinosaarismuna, koska niitä on suotanasti. Me eilen tehtiin yksi generaaliharjoitus. Sano nyt päivää sinne. Päivää. Sillä on 4 jalkaa. Anyways. Hitto, sehän jää tuonne minun piiloon. No, ei voi mitään. Olet siellä minun takana piilossa. Tai sitten minä siirryn. Kyllä. Tämä on ratkaistu näinkin helposti. Aivan. Kuuluuko ASMR-ääniä? Eihän tätä nyt elkkikään avun nätistä. Mulla on tällainen pieni munakuppi. En muista mistä tää on tullut, mutta tota. Otetaan se käyttö. En oo ikinä käyttänyt sitä kyllä. Se on vaan ollut tuolla mulla ottamassa askartelu. Olkaa hyvä. Anja, meillä on tässä tyhjä jäätelökippo, johon me kerätään nämä kaikki suklaat. Nyt käytetään tätä munakuppia, kun mä en ole vielä keksinyt, mihin askerteluun mä sen käyn. Oh, sinne lens. Miksi mulla on toi lauta? Nyt muisti, että en liian kovaa. Putkalta. Mä mietin, että jos me nyt otetaan ensin muutama pois suklaista ennen kuin avataan. Eli jatketaan tätä läpellystä. Päivää kaikille, emipum, läpamnen, kaikkee. Täällä on kyllä nyt sit hirveesti loskaa. Tää on jo ihan ite halaki. Oh, fakskiven. 2. Lisää dinosauruksia. Tuo muumi. Me avataan välissä sit muitakin. Näin yhdelle sisarukselle ilmoitti, että se saa sit hakea multa suklaata, kun tämä on ohi. Toivottavasti se hakee, kun minä en elikoisemmin suklaata syö muuta kuin joulun. Perhana on hyvä. Minä pidän tuota kättä ympärillä, että ei lennä joka hemmetin ilmansuuntaan. Tipu. Hemmetin ilmansuuntaan suklaat.
Siinä olisi nyt kolme. Katsotaan välillä, mitä siellä sisällä on. Kuunnelkaa! Oi, se oli jo vähän auki. Kuuluko toi plops? What the fuck? Siis... Se ei edes mene... Dinosauri hyrrä. Ei se elkkikään siihen tarkenna. Mä otan näistä myöhemmin semmosen kuvan kameralla, että tuota, näette paremmin mitä täällä on. Pyöriikö se? No se kyllä häppäisesti. Okei, tää oli eka dinosauri. Mä käydään vielä lopuksi läpi kanssa. Tulikin mieleen, että onko näissä mihinkään laitettu ylös, että mikä niiden dinosaurien nimet on. Vähän mä niitä nimiä muista. Tää on koskaan oppinut. No, täältä tuli nyt tää... Harjalisko olkoon sinun nimesi, kun en minä. Nyt tuli dinosauri. Sininen dinosauri. Mä sanon tätä nyt harjaliskoksi, kun en mä näitä oikein nimiä tiedä. Ihanaa, kun mä kuulen ääneni niin hassusti näillä. Tuli toinen hyllä. Oi, mulla olisi pitänyt olla laatikko näille tyhjille muovijutuille. Tää on Tyrannosaurus Rex. Miksi täällä kasvissyöjälläkin on torahampaat? Hän on iloinen Rexi. Jatkamme. Hävitystä. Mä ihan lyhensin mun kynteni tätä varten. Harkihin, että pitäisikö ostaa tuota kynsilakkaa ja välitä oikein äikiä kynnyt. Jätin tekemättä. Meni munat etusijalle. Seuraavaksi. Oho. Tän olisi voinut tehdä lusikalla, mutta kun... Joo. Siitä näkyy kaikki. Sitten ostaa keraaminen lusikka kierrätyksestä. No. Ensi vuonna. What? Tämä hajos näin. Ei. Minä näen jo mikä tämä on. Olen syvästi pettynyt. Avauduppa nyt siellä, niin saadaan hyvä plops ääni. Ei ollut hyvä plops ääni. Näitä tämmösiä on nyt ollut aika paljon. Me saatiin... muistipeli. Että noita nyt sit pitäisi riipiä ilti ja pelata. Hirmullisko muistipeli. Mitä täällä... Täällä niinku skeittaillaan. Molemmat skeittaa ja tämä... Pelaa koripalloa, pesäpalloa, syödään hamppari. Mä en tiedä mitä tää tekee, kaipa se tanssii. Tällä on kitara ja tämä kuuntelee. Se ei ole kiinni missään tuo kuulokkeet. Joo, kyllä on kuulit dinosauri. Nepä sinne häpiämään. Tuo piti katsoa heti kun tota. Siirrykääpäs muut nyt. Avutaan muutama dinosauria välissä tai muut. Joo. Läpi. Niin. Joo, siinä lukee dinosauria. Sitten jää jäljelle vielä kolme dinosauria, niin voidaan siinä... Anteeksi, neljä dinosauria, en ole oppinut laskemaan. Niin sitten voidaan katsoa, että tämäkin on jo melkein auki. Aukeappa nyt sitten. Oho, tämä on erinäköinen. Nämä muut on läpinäkyviä. Eipä se kummakaan, kun tämä oli muumi. Kato, kun sokia otti.
Tämä on muumi. Menepä muumi hetkeksi sivuun. Senhän takia se oli erinäköinen. Muumit pääs yllättää. Kukaan ei osaa odottaa muumeja. Nää dinosaurussuklaa, minä olen suklaat on hemmetin makeita kyllä, näitä kai kahvia. Mutta eikö niillä muumeilla ole niitä esi-isiä, niin jos nekin on oikeastaan dinosaurusten jälkeläisiä. Meinattihan ne tuota viltahepoina laittaa sinne. Mikä se oli? Eläintarhaan. Nää! Tuohan aikas nätisti. Kattokaa miten komeasti. Jos ikinä sai lapsena näille kottuun suklaamuna, niin se oli parasta. Ainakin minun. Anyways, any gays. Nyt on skeittaava dinosaurus. Hyllä. Nämä on kyllä hemmetin vaikea napsauttaa tuon. Mene. No nyt. Tämä skeittaa. Minun kamera ei kyllä tälkennä, vaikka henki olisi pelissä. Meillä on vasta yksi dinosaari tullut. Oho, meillä on vielä näitä suklaamelusia. Mä oletin, että tulisi monta tuollaista tällaista. Mä olen nyt vähän... Oho! Hänet oli jo koottu. Nyt me... Mikä? Mikä? Mikä tää on? Se on tällainen laserbeamit tossa. Tää ei nyt kyllä... Ja iso se ei melkein. Hänen ilmeensäkin on niin masentunut. Se ei näe, mutta minä laitan kuvat sitten Twinterin tämän jälkikäteen. Siisus. Sehän on. Tuijota nyt masentuneena sitä toista, että tällaista on elää. Tuollaisena sinä olet sinne tullut. Sitten katsotaan tää mysteerimuumi. Näihin ei ole laitettu niiden nimiä. Mä en edes tiedä, mikä tää on. Mikä tää edes ois? Lautasaurus. Tuossa tommonen lautava. Eikö sen pitänyt olla pyöreämpi noin, eikä vaan tommonen 2-4 hyvää puuta. Mutta tulepa nyt mysteerimuumi. Minä olen pettynyt mysteerimuumiin. Minä jo näin sen. Tää on... Myy, se on muovinen ja sillä on nyt kyllä joku heviletti, kun on mustat hiukset. Myyllä on vaihe menossa elämässä. Jäänyt väliin tuosta. On tällainen muovinen... Mustat on myy hiukset, mutta tuohon on jäänyt tollanen porkkana pää. Ei. Tämähän on kauhia. Tää oli näitä pieniä muumeja. My Chemical pikku myy. Joo, mitähän se laulaa? Sen takia myy onkin erikseen se kaukana sen sisaruksesta ja äitistä, kun sillä on menossa tää rankkavaihe läpi. Myynteini-ikä. Joo, ei se minun kamera tarkennaa, vaikka iskisi. Tarkentaa minun kässi. Ei voi mitään, minä laitan näistä sitten kuvat. No niin. Eiköhän me otetaan vielä yksi dinosaur. Ennen muita. Kyllä te tarkemmin saatte nää nähdä, mä postaan kaikki tonne. Pitteli ja muualle sitten. Saatiin lisää muistipeliä.
muumi saanut hetken häveet. Oi, oi. Vaikka mulla on tässä tämä leikkulauta ja muut, niin pitää kyllä sitten imuroida tätä pöytää. Täällä on näitä suklaamuruja. Täällä on edelleen samat dinosaarit. Menneekö näin helposti? Ei SMR. Kyllä nää. Aika helposti. Joo, joo. Joo, varakortteja kun toisesta setistä hukkuu. Sitten mä näin, ojentelen tällaisia pikkukortteja ohikulkijoille näin. Menevät ohi, niin sujautan taskuun dinosaareen. Menkääpäs nyt nättiin kasaan siinä. Ei, poikkiteloja on muutama. Nyt. Joku roti tähän elämään. Näh. Mitä mulle lisää tällaisia dinosaaleja? Mä otin tällaisia. Mikäs me avataan sitten? Mulla on vain yksi muro. Olen hämmentynyt ja mulla on vain yksi pikkupossu. Peppa possu. Ei se ole Peppa possu. Pipsapossu. Yksi pieni pipsapossu ja yksi pieni smurfi. Ja vielä on niinku kaksi muumia. Pandoja. Jännää. Tää on itse asiassa menee aika paljon nopeampaa tämä. Miltä teistä on nyt tuntunut tämä aukominen? Tää lasiakin on jo aika täynnä. Ei mene sitten kyllä kansi kiinni. Onko ollut kivoja yllätyksiä? Nää, pyöriiks nää ees? Oi helvet. Pyöriminen nyt ei kyllä... Nää ei oo niin hyvässä tasapainossa. Ei nää ees kunnon hyrriä. Ei helvet. Oi joo. No, menkääpäs sinne takaisin. Avataan vielä kerta. Joo. Tämä onkin muumi. Oho. Tämä on niin saman näköisiä, kun katsoo tuota. Eikä näe tuota muumin kuvaa, niin mä katson, että nyt tulee dinosaari. Mut sit se onkin muumi. Toiseksi viimeinen dinosaari. Sieltä tulee. Mä pelkään, että tässä saattaa tulla liian lyhyt striimi, vaikka tota onkin tätä. Mulla kai ikinä, eiku. On ehkä lapsena, kun kävi tota virpomassa kokkopäivänä, niin silloin on saattanut olla näin monta suklaamunaa. Mut sit oli kans noita, sai 5 markkasia, 10 markkasia paljon naapurin mummuilta ja mitä muuta siinä. Joskus tuli niitä kiskiskarkkeja, joita mä inhosin ja annoin pois. Ja suukkoja, joita mä silloin luulin, että ne on pahanmakuisia ja annoin aina pois. Lurkkailet saloppi, meillä on täällä. Niin oli paremmat yllätykset. Tuli niitä krokotiileja. Ne oli kivoja. Sitten oli ne hait. Ikuisesti kadun. Karkaa sotkaan. Osta hyvä sänky, saloppi. Sitten oli hittolainen. Hait, krokotiilit, kilpikonnas! Mä tykkäsin ihan hirveästi niistä kilpikonnista. Sitten oli hippoja, leijonia. Musta tuntuu, että mä oon haamuja. Uune haamut kiirsi pimeässä, sen mä muistan. Ne oli semmosia vihreitä. Vihreitä kilpikonni. Kannattaa googlaa, ne oli hienoja. Mut sitten, eräänä päivänä, meillä oli yksi seinä täynnä Kinder-yllätyksiä. Just näitä keräilyharvinaisuuksia. Ja tota, me päätettiin, että näillä olisi hyvä leikkiä tuolla hiekkakasassa. Ja niin, meitä
joutui hukkaan yli puolet näistä meidän Kinder-yllätyksistä ja siitä asti ollaan kaduttu. Niitä oli oikeasti ihan hirveä määrä ja nyt niitä ei oikeastaan enää yhtään jäljellä. Kyllä harmitti. Tässä on aika huono printtikin tässä. Kolmas, miksi sinä olit jumissa? No! Onko siellä nyt... Mikä tämä on? Panttivankitilanne. Voi hyvän tehdä. Tämä pelaa PlayStationilla. Siitä ei ehkä näe, mutta tässä on aika huonosti tulostunut tuo kuva. Se on ihan murejan oloinen. Viivoja täynnä. Ei se tarkenna. Kui ylittää. Kunnon gameri. Nyt meillä on jo 4 hyvää. Ja tänne asti mureja. Voiko? No niin. No, otetaan nyt tämä viimeinenkin dinosaaria. Mä kyllä toivoisin näitä enemmän. Meillä tuli eilen generaalihallituksissa by the way tämmönen pieni keltainen pentele. Näihin verrattuna melkoinen liru. Ei sen kattokaa nyt. Mikä tää ero on? Tää on paljon jykevämpi. Tää on tällainen spagetti. Spagettidinosaurus. Pieni pentele. Slaps, slaps, slaps. Mä aletaan muistella kaikkia keinoilla. Mulla sinä näitä pienenä. Tuo ei tehoa. Tuo tehoa. Voi helvet. Mä on nyt saatu... Kolmannet. Ai mä en uskaltanut, kun mä pelkäsin, että tämän nielasen pian vahingossa tai sitten puraasen. En uskaltanut. Meillä tuli nyt kolmannet muistipelit, että minä en nyt sitten laita näitä varmaan postissa jollekin taas tuli muistipeli. Eli nyt voimme katsoa vähän niin kuin dinosaurit. Meillä tuli 3 muistipelit. Täydellistä. 4 hyvää, jotka ei oikeastaan ole tasapainossa. Mutta kun tämä pohoja. Joo, niin myyn kalliilla. Mulla on kyllä huono käsiala. Nämä ei ole tasapainossa yhtään, niin eihän tää nyt... Pyöri kunnolla. Kyllä minun aikana, kun tuli niitä hyrräpettymyksiä, niin ne sentään pyöri. Tää ei pyöri. Oh. No niin joo, kaikissa hyrissä on eri kuva, niin se on kyllä plussa. Mut jos nyt pitäisi valita, että mikä näistä yllätyksistä piti eniten dinosauruksista, niin mä tykkään tästä minun harjaliskusta eniten. En tiedä, miksi sillä on tuommoiset pienet mustat näppisilmät. Joo, pitää tuunaa niin Beyblade. Dinohyrät. Joo, tää on paras tää minun harjoittamaan, minä pidän itselläni. Ja nämä muut saa häipä. Mä en nyt sit ajatellut yhtään pitemmälle, että... Joo, tähän aikaan kun lähtee kauppaan kolmas, niin on kyllä paljon ihmisiä. Toisaalta oli kuulemma jo 9 aikaa, että mitä ihmettä tänään on tekeillä, kun on niin paljon ihmisiä siellä. Kaikki muut nostetaan tänne. Tämä jää tähän palkintosijoille. Otetaan nyt kai näitä muumeja. Niitä on ehkä yksi tässä. Muumien kanssa voi ottaa myös tämä yksi smörffi.
saa täällä minun striimissä kiloilla. Mä oon tainnut kiloilla monta kertaa. Muista mumista itseksi siellä kaapassa, niin ne pysyy kans kaukana. Ne katsoo, että ei, mikä tuo. Silloinkin ne, tai sitten pieraset äänekkäästi. Lapset tykkää, mutta aikuiset ei. Luulis. Oh, siellä olikin. Noniin. Muumis. Muumi! Hyvin katsekontakti. Mitä se sellainen on? Meillä ei tänään. Muna onni suosi. Kuuluuko toi plopsahus aina, kun mä tees? Voitais vähän katsoa. Me saatiin nyt muumimuistipeli. Nämä on kyllä itse asiassa paljon sievempiä kuin dinosaurukset. Mä otan mieluummin nää kuin dinosaurukset. Paljon sievempiä. Otetaanpa. Mä oon niinku jotain 90-luvun alkupään muotia nämä, mitä mun aikana oli lapsena tällaista kaikkea. Oli niitä alientaroja ja semmosia joka paikasta, mutta tää on jotenkin hempeämpi. Onko mä vanha, kun mä nyt tykkään paljon enemmän muumeista? Pitää... On mulla 3 muumimukia, että kaipa se on nyt aloitettava. Muumipyyhki. Ja mulla on 1 muumilakanutkin. Ei helveti. Kyllä tää nyt. Joo, muumit. Mieluummin tämä. Näitä voi käyttää kans. Joo, nimenomaan nukkekoti. Just oli sanomassa. Mulla on tuolla yksi nukkekodin pohja. Oottaa, että mä aloitan tekemään sitä, mutta mun pitää ensin pari osaa siihen ostaa. Ja näitä voi käyttää siinä tauluna. Joo. Kyllä, no niin siinä se muumipeikko kerää näkinkenki. Minäkin haluan kerätä näkinkenki. Miksi niitä sanotaan näkinkenki? Ei se kummakaan, että se näkki on vihainen ja hukuttaa lapsia. Vie sen kenkiä. Niin, nyt minä epähuomassa heitin jo tämän muumin muistipelin pois. Mitä tätä voi saada? Ei helvetti, se on hyrä. Mä ei jo innostu, että tuutikkifiguuri. Se ei nyt näy, mutta tuossa olisi tuutikkifiguuri, mutta se onkin tuutikkihyrä. Sitten on kultainen pikkumyy, kultainen nyyskämyikkynen, tavallinen nyyskämyikkynen, tavallinen myy. Hetkonen, ei ole tämmöistä myytä listattu tähän. Niisku. Niisku neitihyrä. Joo, kultaset on reilä. Missäs meidän toinen muumi? Mitäs se siellä näytti? No tässä se näyttää kaikki hyrät. Tässä nää sitten on tämmösenä muumipeikko, muumipappa ja myy. Mut siis mörköhyrä. Tuutikki, niiskuneiti ja sitten nää kaikki on hyrjä. Muumipappa pyörii sen riippustuolissa. Onpas, eli näissä voi aina olla eli juttuja silti, vaikka kaikkia ei näytetä kerralla. Voi kun olisi ollut oikea tuutikkifiguuri. Mä haluan tuutikkifiguuri. Aina saa haluta, mutta niistä opetettiin pienenä. Eli siinä oli muumit ja sitten meillä on tää yksinäinen smurfi. Mä en ole koskaan tykännyt smurfeista ennen lapsena. Meillä silti oli yksi smurfi VHS. Mitä se pahis edes halusi? Halusiko se syödä ne smurfit vai mikä sillä oli niitä vastaan? Mä en tiedä sitäkään. Mä vaan muistan, että se aina jahtas niitä. Oliko niillä vaan huonot naapurivälit vai mitä siellä oli meneillään? Kysymyksiä. Miltähän olisi maistunut smurfisoppa? Tämäkin auki ja nätisti näin. Ikuisen elämän poti... Joo. Noniin. Tänä vuonna näyttäisi oleva hyrä-teema. Ja nää ei mennä edes napsahtaa.
Kaikissa on samanlainen pohja. Kaikissa on samanlainen tämä. Niin se on tuota varmaan samaa tekijää näillä hyllillä, kun saisin tämän tuonne painettua kiinni. Voi elkki. Ei se mene sinne kiinni. Täällä on yksi muoviosa jumittaa tossa, että se ei napsaha. Minä myöhemmin vuoleisin ja varmaan puolet sormesta, mutta tämäkin on huonosti printattu tuohon. Siinä se smurfi nuuhkii näitä kukkasia. Mä en tiedä smurfien nimeä itse. Mä vaan tiedän se suuri smurfi ja tässä on Rare krystallismurfit, krystallisoineet smurfit ja no sit olisi just näitä smurfia, joita nimiä mä en tiedä ja smurfiin ja hyrä. Ja sit se pahis, jonka nimiä mä... Mikä sen pahiksen nimi on? Mä en sitäkään tiedä. Suuri smurfi ja smurfiina on aina tämä, tiedä. Meille tuli kukkia haisteleva, nimenomaan haista kukkana ja sanoo tämä minulle jo kuule. Gargamel. Aa. Oliko niillä smurfeilla edes kuin monella omat nimet? Ja sitten meillä on yksinäinen piipsapossu. Meillä nyt ei tunnu olevan näissä kolmessa kyllä erityisemmin voittajaa. Tästä meidän välissä avata yksi iso muna sitten. Oh. Pipsassa on valkosuklaata ja tavallista suklaata. Mulla alkaa jo kädet tuntuu sille, olet aukonut suklaata. Tämä on tämän laitteen väärinkäyttö. Violetti. Tämä on jo yli ääräitteensä. Jesus Christ. Siinä on minun kahvisuklaat moneksi viikoksi. Pipsapossu kannas merkki. Nää voi sitten omella, nyt voin omella pipsapossun tuohon minun takki. Tää on ihan kannas merkki. Oho, tämä oli aika erikoinen. Tähän on käytännöllinen. Joo, mä tykkäsin tästä. Mitä muuta siellä olisi tullut? Oh, läjä erilaisia pipsapossu kannasmerkkejä. Voi helkkari, miksi mulla on vain yksi pipsapossu? Minähän olisin halunnut näitä useamman, vaikka minä en oo tota... Joo, lippikseen, se on parempi. Täällä on pipsapossu supersankari kukallisessa asussa. Joo, mun pitää ehkä hakea lisää pipsapossuja. Paitsi että eilen kun mä tein vielä yhden täsmäiskun tuonne kauppuihin, niin suuri osa näistä halvemmista suklaamunista oli jo mennyt. Ei ollut enää Hello Kittyjä, ei ollut enää pipsapossua tai muuta. Siellä oli noita kalliita ja isoja jäljellä ja semmosia 2 euroa. Mutta en mä tiedä sitten, jos siellä isommassa paikassa täällä möhtön takana ei. Mutta joo, pipsapossu lääkärinä, unipuvussa, tavallinen asuja. Sitten vielä tommonen mekko. No en minäkään tajunnut, että olisi tämmöisiä hyviä juttuja. Ei, meillä on vielä yksi ainokainen tuota... Meillä on yksi tämmönen Sweet Animals muna. Mä avaan nyt tässä tämmöset, mitä on yksi, mutta pipsapossu alkaa olemaan melkoinen voittaja, hei. Rapistellaan nyt taas vähän. Sekin. Minä muuten tykkään valkosuklaasta. Erityisemmin jos mä syön suklaata, niin se on kyllä tumma suklaa, mutta tota... Valkosuklaa on helvetin makia, mutta sitä tekee vaan välillä mieli. Ja mäkin olen joskus viime vuonna Animals munaa ostanut. Au au, alkaa suklaat sulamaan, vaikka ne on ollut jääkaapissa koko yö. Ok, miksi olet vielä erikseen pussissa? Tämä on eka tämmönen. Tämä lienee pinviini, mutta tota... Tämä on likainen pinviini. Tuossa
Mä en tiedä, se ei tiedä näy sinne, mutta se on pyörinyt jossakin. Se on aika söpö. Pitää vaan ehkä vähän tuosta katsoa, että lähteekö rinnuksilta tuommoinen määhän. Tää on kumia, kumilta tuntuu tää koko penveeni. Miksi mä otin näitä vaan yhden, jos täältä olisi tullut tällaisia nyt söpöjä elukoita? Mihin ei tarvinnut koota mitään, mutta kyllä se nyt on niin, että pipsapossu oli näistä yksittäisistä. Pidin eniten. Taidaan laittaa sittenkin lippalakki. Niin kuin kai, tai kuka sen sanoi sen lippalakki, mutta joo. Pipsa vei nyt tästä. Hyvänä kakkosena tuli kyllä varmaan sitten pinviin, että laitetaan se tonne syrjään. Näistä minä en sano hyvää enkä pahaa. Ehkä Smurfi kuitenkin parempi kuin tämä meidän My Chemical Romance myy. Menee nyt anstaamaan sinne. Tein. Mihin mä ne muut yllätykset tuon? Tulepas. Miksi minä otin vain yhden pipsapossun? Nyt katsotaan tähän väliin. Yksi iso muna. Mä en haksanut ottaa kyllä tälle läjälle omia roskapusseja. Olisi pitänyt. Mä en chemical pikkumi oli kyllä jotain. Iso suklaamuna, mutta pieni yllätys. Mitä tää tällainen on? Alkaako nämä minun suklaamunat nyt kokoontumaan tonne miki eteen, ole niin iso läjä. Miten voi kalliimmassa dinosaurusmunassa olla huonompi yllätys? Tää on tällainen tasapaksu. Terve, kun maskat on nyt meidän tasapaksu hirmulisko isommasta munasta. Mut sit harjalisko. Tää on paljon parempi, tämä muovinen pentele. Ei, tämä ei nyt. Tämäkin on ihan muovinen, että mitä ihmettä täällä. Olisi yksi hyvä yllätys olisi näissä isoissa ollut. Pimeässä kiiltävä dinosaurin luuranko. Tuommoisin haluun. Nämä muut on, että ei. Meillä on nyt tää ei ansaitse edes jäädä mitään mainintaa. Hyi. Ei jatko. Tämä oli nyt semmonen pettymys tämä. Olisi nyt ollut edes se pimeässä hohtava luuranko dinosaurus, jonka nimeä en tiedä. Tähänkään ei ole kirjoitettu niiden nimiä. Eikä ne nyt voi olettaa, että lapset ja aikuiset muistaa dinosaurusten nimiä. Konnas, kato. Meillä on suklaata. Tää on jo ihan kukkuroilla. Mennään kaatuun. Pimeässä on hohtava luuranko, olisi ollut aika hyvä. Sitten. Avuttaisiko me Hello Kittyt? Niitä on 4. Joo. Mä oon semmonen, että mä syön suklaata vaan silloin, kun mä juon kahvia. Mä en osaa syödä sitä itessä. Liian makiaksi menne. Pitää kai kun muistaa myös ne irtokälkit tuolla toisessa rasiassa. Niitäkin on aika paljon. Nekin on jäätelörasiassa. Mutta nyt silmme Hello Kittyyn. Minun pöytä alkaa olemaan. Älä syö minun ufokälkit on parhaita, niin älä syö kaikkia. Mun pöytä alkaa olemaan täynnä kaiken maailman sälää. Mun pitää ehkä hakea uusi rasia. Sukkulalle en ollut ajatellut, että menisi
näin paljon, tai sitten mä kokoan tätä kuin kaltevan tornin. Haluatteko arvata, mikä sieltä tuli? Varmaan kuulee mun äänestä, että mitä sieltä tuli. Joo. Kaiku ties. Se on hyllä. Hyllä näyttäisi olevan tosiaan tämän vuoden hitti. Täälläkin olisi ollut pimeässä kiiltäviä hellokittyjä. Niinku rare itemsia. Mut sitten olisi ollut ihan tällaisia söpöjä hellokittufikuja. Tuolla on Halloween. Joo, pitää kyllä moukaroida nuo. Ja sitten on joku sailori. Tuossa se petelee sydäntä. Ja jotain random asuja. Tuolla joku söpö talviasu. Joo, pistäkääs vedonlyönti linkki pystyyn. Panoksenaan konmasin suklaarusinat. Minä en osallistu tähän, kun mä en suklaarusinasta tykkää. Se oli eka hellokitty. Nämä on meidän voittajat täällä. Joo, kyllä se on nyt näin konmas oltava. Ja nyt tasapuolisesti ne suklaamunat niihin kasoihin ja kaikilla samaan verran. Mitä täältä tulee? Katos pentele. Saanko mä toivoa pimeässä kiiltävää? Mä haluun pimeässä kiiltävää. Nam nam nam, suklaata söin vähän. Jesus Christ, tätä suklaa määllä. Minun pokkaa, se on kyllä isältä varmaan peläisin tuota. Täältä. No niin, lapsukaiset, mikä sieltä tulee? Osaatteko arvata, montako suklaarusinaa pistetään pöytään? Kopperi veikkaa hyrää täällä. Konmas figuuria. Kaikukin mennään figuuria. Tuleeks vielä arvauksia? On kuule. Nyt semmonen, että pitää katsoa. Se on sormus. Kaikilla meni väärin. Ei tämä edes mahu minuun. Joo, menee pikkulilliin. Tää laittaa toiseen kätteen. Ai että. Se ei näihin muihin. Melkein tarttu kiinni jo pikkulilliin. Joo. Tää. Nää on. Joo, ois se nyt pitänyt. Tässäkin on kyllä toi printti vähän huono. Se ei sinne näe, mutta mä laitan kuvan. Saa nähdä, pääsekö hellokittyistä. Niissä on niitä voimasormuksia, Tarun sormustehdasta. Montako niitä oli nyt millekin? Mä enää muista. Niin, Tarkestönseni kanssa. Ja edelleen samat. Yksi hyrä hellokitty. Ja me saatiin just se. Ja meillä on vielä kaksi hellokittyä jäljellä. Pidetään nyt peukalot ja varpaat listissä, että saataisiin yksi pimeässä kiiltävä. Mä tykkään pimeässä kiiltävistä. Tai ainakin semmonen figuuri. Sen verran söpöjä olivat nuo. Näitä sormuksia ei ollut edes listattu tässä. Että mitäs penteletä. Ja Halloweenkin tuli aika kaunis. ASMRA. Pitäisikö mä joskus yrittää vetää sellainen? Mä niin kuin harjoittelen tätä mun kyllitäti-puhetta. Ja tänään vuorossa. Miten ihmiset käyttää noita munakuppeja? Mä en vaan tiedä. Veikkauksia seuraavasta hellokittystä. Mä en edes avaa tätä ennen kuin tulee. Minusta tuntuu, että sieltä ei tule kyllä taaskaan figuuria, vaikka mä en näe. Muistipelit on kyllä ollut rankassa nousussa täällä. Plops.
Voi herra, helvetin, anteeksi nyt. Täältä tuli. Hyrä! Numero 2. Täsmälleen sama. Nämäkin on, täällä on tällainen pieni muovikaistale jokaisessa, että se ei napsaha tuonne paikalle. Se pitää ite vuolla ja sormia auki samalla. Tämän jälkeen sitten avataan, hellukittujen jälkeen avataan taas yksi iso suklaamuna. Viimeisenä me avataan tämä kummallisuus. Tämä on ihan viimeinen, mutta meillä on isoissa vielä tällainen parpi ja pipsapossu, että saatte päättää, että mikä näistä avataan seuraavaksi. Mutta ne saa nyt odottaa tuolla, kun tämä viimeinen hellokittuja. Tuo parpimuna oli Tokmannilla. Niitä ei ollutkaan tässä tavallisissa kaupoissa, ainakaan, että olisi jo huomannut. Mut joo, ton mä hommasin Tokmannilta. Ne oli sieltä kalliimmasta päästä. Kalleimmat olisi ollut ne isot kindermunat, jotka oli tätä kokoa. Tai semmonen kinderpupu, jotka oli... Ja ne on niin isoja, että ei edes mahu kameraa, ei suotan. Mutta... tää selkeästi pestä kajettaa eläke. Alkaa ole niin nihkeen nahkeet. Kädet näillä, kun lähtee silittelemään jonkun poskeen, niin ne muistaa ikuisesti, että pitää ottaa sukatkin pois, kun alkaa olemaan kuuma. Aurinko rupesi paistaa ikkunasta. Mitä tää tällainen on? Mulla oli villasukat jalassa, kun paleli aamulla pikkusen. Joo, toivottavasti tossa on mä unohdin arvuttaa teitä. Mutta tiedättekö, mikä tuli? Me saatiin pimeässä kiiltävä istuva hellokitty. Se ei nyt vielä kiillä pimeässä, koska se ei ole saanut valoa, mutta otetaanpas. Joo, tämä voitti nyt kyllä ylivoimaisesti. Voi jumalaut. Me saatiin pimeässä kiiltävä hellokitty. Menkää te muut sinä hellokittikin. Pimeässä kiiltävä istuva hellokitty. Kiitääkö se vielä? Ei kiillä, sen pitää nyt ottaa aurinkoa. Aurinkoa ottaa, ei että. Ai että, yksi legendari hellökitty. Mitä ne muut pimeässä kiitävät oli? Ei noista ota selkoa, eiköhän ne muutkin istu. On niin pienellä. Mutta nyt! Iso pipsapossu vai iso parpi? Joo, mä pitää askaralla jokussa lain. Paitsi tuo piipsapossu menee lippalakki. Piipsapossu. Parpi. Joo, ehkä me otetaan nyt välissä tuo parpi, niin sit jää piipsapossu ja parpi. Vielä. Mitähän täältä tulee? Kommas veikkaa pikuulia. Mä otan sitten vielä kuvan tästä jälkipyykistä, kun täällä on kaikki niin levällä. Oh my goodness. Puuhöylä olisi kyllä hyvä. Mä tarvitsen semmosen. Nyt pitää jättää jo osa suklaamunista tänne reunalaitamille. Ihan odottanut tätä. Joo, mainoslehtinen. Kuule, tuli vielä... Tää on niinku kahden palan parpipalapeli. Ihanata. Oliks täällä vielä pohjakin tuolla? Nyt tuli sellainen pohjanoteeraus, että hylläkin on tätä parempi. Joo. Puinen parpi. Figuuri. Standi. Konmas oli oikeassa. Konmas on ostanut parpimun aiemminkin. Kaikki on parpifiguureja. Ei muuta.
Joo, kyllä minä kolmas mieluummin sun suklaarusinat syön, kun otan tällaisen. Tästä jää pahempi mieli kuin sitä suklaarusinasta. Pitäisikö mun lopettaa sun suklaamunin dissaaminen? Ei kun rusinoitten. Oi, oi, oi. Tää on nyt kyllä... Menehän nyt... Tää on kans tosi huonosti printattu kuva, että ei haittaa, vaikka se ei sinne tarkenna, kun ei se millään tarkentuisi kuitenkaan. Se oli iso parvi. Avutan tässä välissä kaksi normaalia kindeliä. Kaiku, mitä sä siellä toisten rusinoita nuoles? Hyhyh. Kinterin suklaat on itse asiassa. No niin, nyt siellä nuoleskella. On tota aika makeita, niin mä en näistä elisyysimmin syö. Itse asiassa kinterit oli halvempia. Nyt kun noi hellokityt oli nostettu tällä viikolla euro 5 senttiä. Kinterit oli 95 senttiä. Näin. Että ne oli tällä viikolla nostettu kaikkien näiden vain pääsiäismunien hintaan. Ne oli nostettu tällä viikolla. Aiemmin nämä oli halvempia. Mutta enää ei. Nyt oli kindelit niistä halvempia. Mitä tää yksi tuolla pyörä? Mikä sieltä tulee? Onko tuo perse? Oho, täällähän on ihan... No kun siellä oli perse vastassa. Mitä tää on? Nyt... Me saatiin dinosauri, mutta miten tää kootaan? Täällä on kans tarra. Eka koottava, semmonen kunnollinen. Minä olin oikeassa, se oli perse. Eli tota, mä tarvin tämän osan. Tuo on pää, mutta tuleeko tuo pää vielä? Apua nyt enää, että kun mä en osaa koota dinosaaria. Ja sitten... Voi elämän kevät. Noi. Sen jälkeen... Oho. Leuka. Ja... Onneto on jaksa pitää päätänsä ylhäällä. Mihin toi tarra pitää laittaa tonne sivunko? Nää suklaasta lähmäset sormet ei tota... Kaiku klippasi jotain. Se on itse asiassa aika söpö. Mutta tota... Hän ei jaksa. Näin tällä leikitään. Älä nyt noin masennu. Hän ei jaksa. Tää ei... Oh, no nyt. Oi, oi. Tää on... Ha! Noi. Siinä se on. Tää laittaa, miltä ne dinosaurukset nyt kuulosti, mutta joo. Se on muuten viheltelee. Mä itse asiassa tykkään tästä, vaikka onkin vähän onneton, mutta ehkä se onneton elämä vetoaa. Mene sinne hyvien yllätysten joukkoon. No niin, hellonkin tykis siellä. Pysyhän. Se oli eka kiinteli.
Miten mulla on suklaata jo sylissäkin tänne lentänyt? No, ne on nyt siihen sulanut paitaan kiinni. Kyllä on. Toinen kinderi. Tää oli jotenkin tällainen tyttöjen kinderi kategoria, kun siinä oli pinkkiä. Milloin tällaista on tullut? Mä hoksasin, että mä en oo juonut tänään koko aikana vettä. Minäpä nyt vähän. Siisus kylläpä janotti. Mutta jatkamme. Meillä on vielä tämä yksi kinderi. Joo, minä hörppäsin jo. Joinkin aika paljon. Ollut niin tule. Kova homma. Aukoo näitä suklaamia. Tää on jännä. Aina siihen asti, kun näkee, että mikä se yllätys on. No niin. Nyt. No. Minä ei ole enää jäässä. Alkanut sulamaan minun suklaa. Mulla on täällä sivussa tällainen suklaakasa, joku ei enää mahuttu. Mikäs sieltä tulee? Onko veikkauksia? Tämäkin pitää pestä, tämäkin on ihan möhönässä jo. Mikäs tänään tulee? Pitää avata niitä. Se oli kunnon plops. Minäkään en nyt nähnyt, mikä täällä on. Toinen koottava. Voisi ollakin, mä en nähnyt. Mitä siellä oli, kun mä popsaatin sen näin päin. Se on koottava, mutta... Tämä näyttää sormukselta. He? Se on nyt niin, että minähän en Elsa-tarraa laita. Tää on Frozeni! Sormus. Eli ensin laita tuon tonne. Kait en minä nyt meneekö sinne. Ei helvet. Näinkö päin? Noin. Sitten se käskee laittaa toisen tähän päälle ja laittaa tämän Elsa-tarran siihen. Mutta minusta se on parempi näin. Minä en tykkää Frozenista ihan vaan sen takia, kun mä pienenä tykkäsin Lumikuninattareista, kun oli se venäläinen animaatio Jääkuninattareista ja se oli helvetin hyvä. Näkyy sarjana se. Mut joo, minä nyt tää Elsa-tarla ei sovi tähän. Onpas nyt. Menepäs nyt. Tää ei edes mene kohilleen. No siinä se nyt on. Vinksottaa. Let it go. Noin, sinne lensi lattialle asti. Joo. Tämä on paras näistä kindeleistä. Enää en osta tytöille suunnattuja kindeleitä, jos on tällaisia. Tämäkin mahtuu vaan pikkulilliin. Minulla. Joo. Ei. Sitten meillä on jäljellä vielä 3 pandaa. Totta, nyrkkilauta. Meillä on jo 2 sormusta. 3 pandaa. Katsotaas. Pitää vähän siivota tätä pöytää. Minä olen jättänyt kaiken levälleensä. Näissä on ollut niitä. Minä olen muutamaa aukonut silloin ennen kuin mä päätin, että tein tämän striimin. Niin oli niitä suomalin kortteja. No niin. Pandatkin tällaisia 2. No ei kyllä hyllää tarvitsisi enää. Ei enää hyllää. Pyydän. Sitten menee nuodonne. Joo, valkosuklaa. Oho, tää auki jää näin sivuttain. Se on näissä pandasuklaamissa.
Niistä ei lähde sellainen plops-ääni. Mitäs siellä veikattiin? Hyrää ja muistipeliä. Me saatiin panda. Makaava panda. Toinen fiku. Tai siis jos näitä dinosauruksia lasken, mutta toinen tällainen fiku. Ihan kunnon fiku. Täältä näytää makaava panda. Mä haluaisin tuikaa ylös alas. Se on jotenkin kiva. Päällepä. Mulle on tullut näitä aiemmin. Tämmösiä korttipandoja. Makaava panda. Meillä on täällä suklaamurusia. Mulla on suklaata täällä kämmen selässäkin. Ei, ai että. Ihan oho, melkein sanoi, että mitä mä oon tehnyt, kun ruskeita. Mutta tota, jospa en nyt sano. Tässä kuitenkin on suklaasta kyse vielä. Tämä oli kyllä oikein hyvä. Voi voi, kun alkaa suklaa tulee sulas. Kämppäkään kyllä on niin kuuma, mutta tota. Oh no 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 no. Pysykäs nyt siellä. Jeesus. En hoksannut varata toista suklaalasiaa. Näin popsahan, niin mä aukasen näitä tuolla mikin lähellä. Oh! Me saatiin toinen! Mutta onko tämä nyt se ylösalaisi oleva panda? Se on! Mutta tämä... Mitä hänen perseessään on? Tää on tää ylösalaisin menevä panda, mutta täällä persissä on tollanen valkoinen. Ihana! Tämän minä halusinkin. Minä ehkä maalaan tuon persauksen, että minua ei häirittisi noin paljon. Oikein mainio. Kaksi pandafikua. Täällä on kans yksi pandafiku, jolla on hattu. Pieni hattu. Pandafikut, pantasuklaamunat on nyt yllättänyt mukavasti, vaikka ne on muina kertoina päässyt pettämään minut, mutta tämä. Tämäpäs oli kiva. Kiva yllätys. Nyt ei harmita, jos tulee niitä muistipelejä vielä tästä. Minä maistan nyt yhden valkosuklaa. Ne on pieni hattusuklaa. Hattupanda olisi kiva. Dun, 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 dun. Ei nyt hyvää ihme. Mulla meinaa suklaat levitä täällä pitkin pienalta. Me aletaan olemaan loppusuoralla. Au. Me saatiin toinen fiku. Mä näin vilauksen, mutta mä en vielä tiedä mikä fiku. Mutta fiku kuitenkin. Tää nyt tuli aika yllättävää, hei. Kaikki pandat menee jatkoon. Mutta tuli toinen pandafiku. Vilahtiin valkoista ja mustaa siellä. Ei helvet, nyt on jännät. Kuule täpinät. Kaksi vakavaa pandaa. Ihan hyvä, ihan hyvä. Perhana. Mulla on nyt tuo suklaa narasia tyhjänä. Mä laitan ne tänne. Eivät levähä tuohon pöydälle. Tämähän me aloitettiin sille, että se oli täynnä suklaamme ja nyt siellä on vaan suklaita alkaa ole. Joo. Kaikki pandat meni jatko. Seuraavaksi meillä on enää jäljellä kaksi. Meillä on jäljellä iso pipsapossu. Ja mysteeri parpi. Mitä? Konsorpresa. Niin siinä lukee, mutta mitä se meinaa? Konmas ehdottaa pipsapossua. Aloitetaan. Isolla pipsapossulla.
mitäs me nyt, tulisiko täältä? Mä itse asiassa halusin jonkun, mä en tiedä pipsapossuista, mutta olisi kiva saada niistä joku figuuri. Tää oli niin hyvä tää pienen pipsapossu yllätystä. Mitä jos me nyt petytään tähän isoon? Mitä me sitten tehdään? Itketään, piellään päätä. Auki jaha. No niin. Oho. Näitä nuo muruset. Tuonne noin. Mua hämmentää, että näissä isossakin suklaapunissa on nämä pienet yllätykset. Tuntuu, että ennen niissä oli isommat, eikä tällaista pientä. Mitähän sähköjä tässä on ollut? Pitäisi olla iso ylläri, mutta ei ole. Pops. En tiedä mikä on, en nähnyt. En nähnyt, minä aukasin sen näin. Nä, pilautan teille, mutta en itse näe. Näkyykö siellä? Ai, onko siellä kolmas? Sitten mä laitan kiinni. En mä. Mä pelkään hämähäkkejä. Kolmas pysyy siellä. Itse asiassa tehdään näin. Jännitys tiivistyy. Mä en nähnyt mikä se on. Mä oikeesti pelkään hämähäkkejä, mutta avataan tämäkin. Laitetaan ne vielekkäin. Siellä se nyt on. Mietin nyt tekois. Niin onkin oikein väline. Kolmas on violettia. Totta hei. No jos on söpö kolmas figuuri, niin kyllä se sitten käy. Kunhan se ei liiku. Tuli ihan kylmiä väreitä. Avataan. Barbie. Tääkin on kyllä tällainen. Tää näin leunat availla. Onks tää nyt niinku sit ne suklaapukit, että täällä on joku reliefi? Ei oo, sanonko miltä tää näyttää? Sanotaanko? Ehkä me ei sanota miltä tää. Ok. Joo, ehkä en sano, että mikä se pian on tuu tätä. En nyt ihan... Oho, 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 oho. Nyt levi suklaat. Ai, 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 ai. Pitää imuroja vähän. Joo, mä oon tuska, kyllä. Tuska. Mä oon tuska. Tämäkin on pieni. No niin. Ai että miten tahmeat kädet. Tulee ihan lapsus mieleen. Mitä veikkaatte? Kummassa on parempi yllätys? Barbissa? Vai pipsas? Akka kolmas. Tää on nyt sit kolmas. Pips. Eiköhän me avata sitten tää, josta todennäköisesti tulee huonompi yllätys. 4 euron parpimuna. Aukiaha! Oi, kato, se ei mennä aueta edes. Oi helvet. Tää on muoviläpyskä, jossa on parpitarva. Heittää yli reunojen. Ja isolla mattella tuolla takana. Tää tarvakin on huonosti täällä. Ei, ei. Sinne lens. En tiedä minne. Ehin sitten myöhemmin. Tämä oli hienompi kuin tuo parpi. Mitäs muuta siellä olisi? Joo, älkää ostako 4 euron parpimunaa. Yllätys. Sieltä olisi voinut tulla erilaisia parpi tällaisia muovijuttuja. Ja
pyöreä parpi jotain. Mä en edes tiedä mikä tää on. Mä melkein katsoin, että tuossa luki konmas, mutta ei siinä luekaan. Siinä lukee kommina. Onko se sukulainen, toi kommina? Mutta joo. Ei. Tää oli vielä huonompi kuin tämä. Iso suklaamuotoinen parpimuna. Minneköhän se oikeesti lensi? Minä vaan heitin sen tuolta olkaani yli. Mutta nyt on viimeisen aika. Niin. Tässä on se iso pipsa. Sillä on nyt kovat paineet. Kovat paineet. Olla hyvä yllätys. Vettä ja leiviä haittaisi. Mä en ikinä tehnyt tollaista. Ei, me oltais saatu varmaan selkäsaaneen, se oltais tuvettu. Hei, hyi, mitä? Alaston pipsapossu. Nyt pitää sensuroi. Niitä ei olisi maalattu, ne on vaan eri värisiä pipsapossuhahmoja. Mutta tämä väritys. Naku pipsapossu. Nyt meni not safe for work, pysy siellä. Ei. Hyi, se kans ei oo... Tää on samaa materiaalia kuin tää pinviini. Jotain kumimaista. Yö. Ei ollut konmas, mut yö. Mieluummin olisi ottanut se hämähäki. Yö. Tossa vielä joku tollanen jälki. Alaston pipsapossu. Ok. No oli se... Aina pitää räpeltää, jos se on yö. Etkö sä tee niitä... Myös mä teen näin niillä... Limaleluilla, jos koskaan sattuu käteen, niin mä aina näin läpeillä niitä ja on, että hyi. Mut joo, me ei arvosteta nakua pipsapossua. Se pysyy tuolla. Täällä olisi ollut vihreä pipsapossu, sinappikakka pipsapossu, naku pipsapossu. Näitä, mä en tiedä näitä muita pipsapossuahmoja, mutta joku keltainen jänis, punainen, sanotaan vaikka marsu, ja toi taitaa olla sininen pipsapossun pikkuveli. Mä en tiedä näiden nimiä, mä tiedän vaan pipsapossu. Jos niillä, tää on kyllä sinappikakka. Jos on ikinä vauvojen vaippaa vaihtanut, niin tää on just sen värinen. Että tota, me saatiin nyt kuitenkin sen naku. Ei jatko. Oliko nyt yhdessäkään isossa suklaamunassa hyvä yllätys? Mä en tiedä miksi on alasti. Mä säästän tän sulle kolmas kerta, se oli sun väri. Jos me ikinä kohdataan, niin tää on sun. Mä kilotan tussilla johonkin ylös. Isot suklaamunat oli huijausta. Pandoista tuli... Kyllä tällaiset kivat. Vaikka siitäkin tulee aika usein niitä palapelejä ja sun muita. Mutta pandat. Täydellistä. Pysyhän nyt ylös alasi. Meidän harjalisko. Erinomainen. Joo, hyvä katsa oli pandoissa. Tää pipsa. Tää on kunnon pipsa. Se ei oo edes alasti. Tämmösen minä kehtaan laittaa lippalakki. Tää minä en laita lippalakki. Mutta tämä minä voisin laittaa. Mulla on vaaleanpunainen lippalakki. Tämä on hyvä pipsa. Sitten meillä on tää kiiltävä. Joko se on ottanut? Vähän sen kiiltää jo pimeässä, mutta ei vielä. Sillä on joku lakki päässä nähtävästi, mutta joo. Pimeäs kiiltävä hellokitty. Tää meidän elämää nähnyt.
T-Rex. Hän tuli meidän elämäämme perse edellä. Mutta niinhän ne vauvatkin. Ei, vauvat tulee pääeellä. God damn. No, mutta tämä tuli perseellä. Mutta se tuleekin... Dinosaurukset syntyy munasta, mutta joo. Onko teillä joku erityinen lemppari? No, no niin. Joo, nää on kyllä. T-Rex oli yllättävä. Mäkin tykkään tästä. Mä olen heltynyt hänelle. Pipsa ja joo. Etusijalle saattaa mennä kyllä tää T-Rex. Hän ei jaksa. Makaavat pandat. No niitä onkin nyt kaksi. He makaavat vierekkäin. Laitetaan näin. Noin. Mulla on ihan hirveänä tällaista sälää tuolla sivupöydällä. Pitääks meidän tehdä vielä kierros muista yllätyksistä? Nämä jatkoon päässeet saavat mennä tänne. Nää saa hilloa mun pöydällä melkoisen tovi. Mä en lähde onkimaan noita huonoja yllätyksiä lattialla. Ne saa pysyä siellä. Eivät tule takaisin tähän pöydälle. Vieläkös noita muistipelitkin saa nyt jäädä tuohon. Ne on tuolla levällänsä. Tippuivat alas, mutta hyrjä. Tuli 4 noista dinosauruksista. 2 samaa Hello Kitty -hyrää. Ja mikä on huolestuttavaa? Ai, makava panda. Sitten tuli, niin jo sitä isosta dinosauruksesta tuli tällainen huono muovinen. Joo. Saat säänen muistipelikortin nimikirjoituksen kanssa. Ja tää oli kans yksi dinosaurus. Ja meidän myy, joka käy jotain läpi elämässään. Sormus, johon ei laitettu kaikkia osia, koska ei. Olafi on ihan paska. Mä inhoan sitä pientä lumiukkoa sydämestäni. Voisin jopa sanota vihata, vaikka on niin vahva sana, mutta ei. Se on ihan hirveä. Meillä on tää haista kukkanen, smurfi. Mitä tuli siitä toisesta? Ei, kun meillä oli vain yksi smurfimuna. Ja sitten tää dinosaurus. 24 dinosaurus. 2/4. Mä en edes tiedä. Ai niin, ja sit meillä on tää puinen kahden palan parpi standi palapeli. Ja tää pingviini tulee mieleen, ne Wallace & Gromit. Eikö siinä ollut yksi pingviini, joka teki niitä rikoksia? Ja vaan se koira näki, kun se pingviini teki niitä rikoksia. Se pingviini oli paha tyyppi. Jotakin sinne päin. Mä en muista, mä oon nähnyt sen niin pienenä, mutta joo. Hyi hyi. Enemmän tuli tällaisia pettymyksiä. Mutta kun sitten kun onnisti, niin meitä onnisti. No olen nyt sitten noin kuin. Et pysy. Pipsapossu pitää laittaa johonkin, että mä muistan sen ommelun. Pitää varmaan laittaa tuonne ompelupakki, että se sieltä sitten löytyy. Mä kyllä tykkään tästäkin jostain syystä, vaikka se mitenkään. Tämä saa kerätä valoa. Mutta semmonen suklaata on tuolla ja täällä. Että sitä nyt sitten on. Voisi laittaa osan tähän. Mahtuisiko ne kaikki itse tähän peltiseen? Niin olisivat yhdessä paikkaa. Mutta joo. Että semmonen. Semmonen oli suklaamunasta. Tämä oli jännä. Tämän voisi tehdä ensi vuonnakin, kun niitähän tulee joka vuosi. Joka vuosi tulee aina niitä jotain erikoissuklaamunia. Ainakin yksi semmoinen uuduus. Mä muistan, kun yhtenä vuonna oli niitä anime-suklaamunia, mistä tuli tuota Shamankin figuja. Sellaisia tosi huonosti muovattuja ja maalattuja. Kyllä niistä ilo irti sai.
Nekin katosi jonnekin. En tiedä minne, mutta oli semmosia. Joo, mut joo. Tää oli nyt tässä. Toivottavasti teillä oli yhtä kivaa kuin mullakin. Harmi, että mä en voi näin teille heitellä tota suklaata. Sitä nyt on. Toisaalta, eiku jaa. Kiertääkös huomenna noita trulleja? Mä voin antaa niille tota suklaata. Ei oo yllätyksiä nyt, mutta voitte tosta ottaa tollasen paskahyrän tai tän parpin. Ne on jo avattu ja koottu. Että tota. Antaa ne valmiiksi käteen. Minikrippussissa. Mm. Tätä, nää menee metallin keräykseen näin. Joo. Näitäkin on nyt. Näitäkin on nyt. Pöytä täynnä. Mun pitää siivota tässä vähän imuroja tuota, kun pikkusen levähti tuota suklaata pitkin pöytää, kun mä niitä pulistelin menee ja tääkin pitää pestä ja käjetoo suklaa mähän. Mutta oli kiva. Tämän laitan talteen. Nakupossu. Ehkä mä otan siitä kuva ja kuitenkin kuva. Totta. Mutta mulla ei taida olla niin iso muottia. Mulla on ehkä pääkallon muotti. Olisiko se ihan ok? Ja maistuuko ne sitten hyviltä? Mutta joo. Kiitoksia seurasta. Tämä oli oikein kivaa. Ainakin minulla oli kivaa. Kova on siivo tämän jälkeen, mutta ei haittaa. Ankkakin kiittää. Ja kaipa minä nyt sitten sanon jo hyvää pääsiäistä. Kiitos kaikille! Minä laitan vielä näistä kaikista, myös noista huonoista, laitan vielä kuvia, lähikuvia Twitteriin, että saadaan parempi kuva, kun kamera ei tarkentanut vaikka kuinka uhkaa. Eli minä yritin sitä vielä eilen saa tarkentaa, mutta se ei ruvennut. Mutta joo! Kiitoksia, tämä oli oikein kivaa. Tulen toistamaan ensi vuonna, jos olen vielä silloin maisemissa. Ja hyvää päivänjatkoa. Hei hei!